Eli nyt sitten lähestytään tunnejuuresi näkökulmaa toisesta aiheesta ja pompataan tuosta esihistoriallisista ja geneettisistä juurista ja syntyperän merkityksestä niin sellaiseen, voidaan vaikka itse asiassa kiinnittää huomio siihen sanaan tunne, eli miten tiedämme historiastamme ja taustastamme. Omien ja oman kansan sukujuurien lisäksi juurien tuntemisen aiheeseen tähän teemaan liittyy myös yleisesti historian ja erityisesti oman kansan ja oman maan historian tunteminen. Tämähän kuuluu kaikkiin isämaallisuuden muotoihin. Uskon, että jokainen täällä on enemmän tai vähemmän tutustunut historiaan. Lausutaan kuitenkin muutama sana historiasta. Eli ihan erotuksena niin menneisyys itsessään tarkoittaa jo tapahtuneita asioita. Historia tarkoittaa sen asian tutkimista, tulkintaa ja kuvaamista. Ja nyt on tarkoitus nimenomaan käsitellä historiaa, eli kertomisen, tutkimisen, kuvaamisen näkökulmasta. Se on se, missä on fokus, ei itsessään niissä menneiden aikojen tapahtumissa. Ei ole tarkoitus käydä Suomen historiaa tai maailman historiaa läpi tämmöisenä tapahtumahistoriana, vaan nimenomaan miettiä niitä erilaisia tulkintatapoja. Eli ei käydä menneisyyttä, eikä myöskään esitetä niistä nyt omaa tulkintaa, vaan käsittelyn aiheena on historian tulkinta. Ja tarkoitus on luoda tässä esitelmässä muutama katsaus muutamaan tapaukseen, jos historiaa on käytetty aatteellisesti. Otsikoksi on laittanut nokkelasti historian käyttö ja väärinkäyttö. Eli kaikki historian tulkinta ja kaikki historiallinen kertominen, kaikki historialliset näkökulmat on historian käyttöä. Ja kaikkiin historiallisiin esityksiin sisältyy jonkinlaiset tulkinnat. Puhutaan narratiiveista, on tietynlaiset historialliset narratiivit, joka on taustalla. Ja jotta niitä asioita voidaan ylipäätään jäsentää, niitä menneisyyden tapahtumia voidaan ylipäätään jäsentää johonkin muotoon historiaksi, niin se edellyttää niitä narratiiveja. On erilaisia narratiiveja, ja ne vaihtelee ajan myötä. Eli ajan myötä on erilaista historianäkemystä. Se menneisyyden tapahtuma tietenkään itse muutu, mutta historia muuttuu. Ja siihen vaikuttaa tietenkin se, että millainen ajattelutapa on vallalla. Eli tämmöinen valtavirrata narratiivi, joka historialla on, niin se on aina vallitsevan hegemonian tukena. Ja moni meistä varmaan osaa jäsennellä historiaa tiettyjen vakiintuneiden narratiivien kautta. Tiedetään esimerkiksi, että on antiikki, keskiaika ja uusi aika. Kaikki periodisaatio on historian tulkintaa. Ja kaikki periodisaatio voitaisiin tehdä myös toisesta näkökulmasta ja toisella lailla. Ja kaikkiin niihin sisältyy myös jonkinlaiset arvonäkemykset. Esimerkiksi keskiaikahan itsessään tarkoittaa sitä, että antiikin ja uuden ajan välissä oli joku jotain keskellä. Ja sitten palattiin siihen hienon antiikin klassisen aikaan uuden ajan myötä. Tämä on siis renessanssiajan ihmisten periodisaatio, jota me yhä käytämme. Ja sitten kaikki tämmöiset termit, niin kuin valistus, niin ne on oman aikansa vallitsevan hegemonian propagandistisia nimityksiä, jotka on jääneet elämään. Ja historiaa voitaisiin aina periodisoida ja kuvailla muillakin termeillä.
Millaista on nykyaikainen suomalainen historiapoliittinen aktivismi? Miten suomalaiset historian tutkijat, suomalaiset journalistit, suomalaiset julkiset keskustelijat, kaikki, jotka ottaa jollain tavalla kantaa historian sisältöön, jollain lailla ottaa kantaa keskusteluun, missä he käyttävät jotain historian narratiiveja, niin millaisia aktivisteja tällä aiheella menee, mitä he pyrkivät tällä historiapoliittisella aktivismilla saavuttamaan? Pohditaanpa tätä. Esittelen teille erään tämmöisen joukkion. Nimi on Historiaitsijat ilman rajoja. Tämä on yhdistyksenä aika tuore, mutta ajatus, mikä tässä takana, niin siinähän ei ole sinällään. Tässähän ei ole mitään uutta. Eli vuonna 2015 historian tutkija ja pitkän linjan vasemmistodemarin vaikuttaja Erkki Tuomioja kutsui koolle joukon historian tutkijoita ja yhteiskunnallisia vaikuttajia. Ja he perustivat sitten tämän yhdistyksen Historiaitsijat ilman rajoja. Yhdistys ilmoitti tavoitteekseen historian tuntemuksen edistämisen ja toimimisen sen puolesta, että historiaa ei käytetä ruokkimaan konflikteja, viholliskuvia tai vääristäviä myyttejä. Siinä onkin hyvä alaotsikko, että globalisoituneessa maailmassa on alati tärkeämpää olla tietoinen historiasta ja sen erilaisista tulkinnoista. Historioitsijat ilman rajoja pyrkiikin tuomaan suomalaisille uutta historiallista narratiivia, sellaista, joka sopii tähän meidän globalisoituneeseen aikaamme. Eli menneiden tapahtumien, itse menneisyyshän ei ole muuttunut, mutta meidän yhteiskuntamme on muuttunut tavalla, joka edellyttää, että meillä on myös uudenlainen historia. Tämä kirjoittaa uudenlainen näkemys niin oppikirjoissa, akateemisissa tutkimuksissa, sellaisessa yleisessä historiakuvassa vastaamaan näitä meidän nykyaikamme haasteita. Ja no, tämä on ehkä aika abstraktin tason asia vielä, mutta kaikkien näiden yhdistysten takana on tietenkin tekijät. Eli tämä on semmoinen yhdistys, että Tuomiojahan on näkyvä hahmo suomalaisessa yhteiskunnassa, niin tämä on semmoinen, mitä perustamisesta lähtien ja aina kun he pitää tapahtumaan, niin kaikki maailman Helsingin Sanomat on ollut paikalla seuraamassa. Eli he saavat sitä mediatilaa, mitä he pyrkivät saamaan. Yhdistys itsessään on tehnyt pari julkaisua, ne on ihan niin kuin, yksi raportti taisi olla muistaakseni 9 sivua, ja sitten on tämmöinen parikymmentisivuinen raportti. Eli sinällään yhdistys ei ole tehnyt aivan tolkuttomasti. Tietenkin heidän jäseninä on yhteiskunnallisia vaikuttajia, historiantutkijoita, jotka on itse tehneet sitten. Yhdistys itsessään ei ole tehnyt, mutta yhdistys on kyllä saanut sitä huomiota tälle asialle. Ja millaisia aktiiveja täällä sitten tästä on taustalla? No niin, ei ehkä vaadi suurempaa esittelyä, mutta tosiaan Erkki Tuomioja on toiminut yhdistyksen puheenjohtajana vuodesta 2015 lähtien. Tuomioja on monipuolisesti suomalaisen politiikan ja kansalaisvaikuttamisen saralla vaikuttanut uusvasemmistolainen kulttuuriradikaali. Ja yhdistyksen hallituksen jäsenenä perustamisesta lähtien ja yhdistyksen nykyinen varapuheenjohtaja taitaa olla vuodesta 2016 lähtien, eli hyvin pian nousi ihan tähän Tuomiojan rinnalle, on Janne Virkkunen. Virkkunen oli Helsingin Sanomien päätoimittaja lähes koko 1990-luvun ja 2000-luvun 2000-vuosikymmenen, eli noin 20 vuoden ajan. Aikana, jolloin siis Helsingin Sanomat oli noussut Suomen suurimmaksi sanomalehdeksi ja noussut hallitsevan asemaan suomalaisella mediakentällä. Helsingin Sanomathan ei ole puoluepoliittisesti aktiivinen, puoluepoliittisesti sitoutunut ollut 50-luvun jälkeen, mutta Helsingin Sanomat on sitoutunut liberaaliin ja vapaamielisyyden edistämiseen. Sehän on siis vanha edistyspuolueen äänenkannattaja se lehti. Ja Helsingin Sanomat on muun muassa kannattanut Euroopan unionin jäsenyyttä, kannattaa NATO-jäsenyyttä. Ja
vaikka siellä on tosiaan puoluepoliittisesti niin kokoomuksista kuin vihreistä niin kuin tällaista, niistä vaikutteita saavia, selvästi vaikutteita saaneita toimittajia, niin siellä on tämmöinen yleinen liberaali ajattelutapa on hallitseva. Voidaan miettiä, että mitä kaikkia kehityksiä on tapahtunut Virkkusen päätoimittajakaudella suomalaisessa yhteiskunnassa. Sitten toinen tämän yhdistyksen, tai siis kolmas yhdistyksen tämmöinen merkittävä jäsen, niin mainittakoon heistä Heikki Talvitie, joka on myös hallituksen jäsen, on ollut perustamisesta lähtien vuodesta 2015 hallituksen jäsen. Talvitie oli Suomen viimeinen suurlähettiläs Neuvostoliitossa ja ensimmäinen suurlähettiläs Venäjällä, eli Moskovan suurlähettiläs. Hyvin ansioitunut yhteiskunnallinen toimija, toiminut 12 vuotta Suomi-Venäjä-seuran puheenjohtajana. On kutsuttu neuvostoja Venäjän myönteiseksi henkilöksi, mutta sekä Suomessa että myös Venäjällä. Vladimir Putin on palkinnut hänet ystävyyden kunniamerkillä, ystävyyden ja yhteistyön rakentamisesta Venäjää kohtaan. Siinä on muutama aktiivi. Näiden perusteella ja sitten näiden julkaisujen perusteella, mitä mä tulen tässä käymään läpi, niin voisi tähän väliin ehkä luoda semmoisen yleisluonnehdintaan yhdistyksestä, että voisi sanoa, että historioitsijat ilman rajoja ei välttämättä kaikin osin ole sellainen monipuolinen ja tervehenkinen asiantuntijajärjestö, joiden näkemykset ja panos yksiselitteisesti edistäisi historian tuntemista ja ymmärtämistä. Ja voi myös pohtia, kuinka suurena auktoriteettia tätä joukkoja voi pitää sen suhteen, mikä historian käyttö on vain käyttöä ja mikä väärin käyttöä. Eli otsikkona minulla oli historian käyttö ja väärinkäyttö, ja se on fraasi, jota tämä yhdistys itse käyttää. Kaikki historia on tulkintaa, ja historiatsijat ilman rajoja haluaa taistella vääriä kuvia ja vääristäviä myyttejä. He ei siis halua muuten taistella myyttejä vastaan, vaan vääristäviä myyttejä. Se on ihaltavan tavallaan rehellinen, hienosti formuloitu asia. Taistelevat vääristäviä myyttejä vastaan. Niin, tämän joukon aktivisteilla on tietenkin omia tulkintoja, näkökulmia ja taustamyyttejä, joita he edustavat. Eli heillä on oma maailmankuvansa ja oma historiakuvansa, joka on sitä oikeaa käyttöä, jonka he pyrkivät sitten korvaamaan sillä historian väärinkäytöllä. Niin, sitten niistä julkaisuista ja tapahtumista. Luodaanpas silmäyksiä niihin, eli historiatsijat ilman rajoja järjesti kolonialismin perintöseminaarin, tai itse asiassa useita tätä nimeä käyttävää seminaaria. Niitä on ollut Suomessa, on ollut Etelä-Afrikassa, enpäs muista missä kaikkialla, mutta niitä on ollut useita kolonialismin perintöä käsittelevää seminaaria. Sen pohjalta on sitten koottu julkaisu, ja sitten siinä on pohdittu tosiaan jotenkin Euroopan kolonialistista perintöä. Ja kolonialismi itsessään on hyvin yleinen teema nykyään historian esityksissä. Historiatsijat ilman rajoja tosiaan on suomalainen yhdistys, vaikuttaa etenkin Suomessa. Niin Suomea ei ole tämmöisessä perinteisessä historian tajussa ja perinteisessä suomalaisten omassa historiankuvassa välttämättä pidetty maana, joka olisi itse harjoittanut kolonialismia. Eli tämähän on mielenkiintoinen lisä, suomalainen näkökulma kolonialismiin. Mikä linkittää sitten suomalaiset kolonialismiin? Täällä käsiteltiin tällä seminaarissa useita aiheita, mikä linkittää suomalaiset kolonialismiin. Ensinnäkin tällaisia taloudellis-teknisiä yhteyksiä. Juhani Koponen on siis Helsingin yliopiston kehitysmaatutkimuksen emeritusprofessori. Helsingin yliopiston kehitysmaatutkimuksen emeritusprofessori, joka oli tosiaan
on näissä historiallisesti ilman rajoja seminaarissa ollut puhujana. Ja itse asiassa hän veti tätä seminaarin paneelia. Ja hän määritteli sitten suomalaisten yhteyden kolonialismi näin, että Afrikassa niputetaan meidät Euroopan kolonialisteihin. Suomalaiset identifioidaan tähän porukkaan. Ja kyllä Suomi oli osa tätä systeemiä. Eli minkä takia suomalaiset sitten, suomalaiset olivat niitä kolonialisteja? Meidän taloudellinen kehityksemme oli sidottu Länsi-Eurooppaan. Myös teknologiaamme on pitkään kopioitu lännestä. Okei. Tämä tietenkin pitää paikkansa, että Suomen taloudellinen kehitys ja teknologia oli kolonialisminkin aikaan yhteydessä siihen, mitä muussa Euroopassa tapahtui. Ja sitten siellä seminaarissa käsiteltiin sellaisia asioita, kuten että mistä suomalaisen tehtaiden raaka-aineet on tuotu. Ja mainittiinpa sellainenkin keksintö, että orjalaivojen tervahan on tosiaan Pohjanmaalla sitä on tehty. Eli suomalaiset on olleet avittamassa näitä kolonialisteja. Ja tämä on sinällään tämmöinen globaali historian tosiasia, että suomalaiset oli. Mutta tämä ei nyt ehkä vielä ihan täysin avaa sitä ajatusta, että miksi afrikkalaiset identifioi suomalaiset niin kuin tähän kolonialisteen porukkaan näin selvästi. Ehkä hän on niin tutustunut tähän tervakauppaan, Pohjanmaan 1700-luvun tervakauppaan, niin he tietävät tämän niin kuin teknologisen taustan. Ja sen takia identifioi suomalaiset kolonialisteihin. Mutta sitten sitä voi katsoa tietenkin toisestakin näkökulmasta, että mikä on meidän yhteytemme kolonialisteihin, miksi afrikkalaiset identifioi, ja miksi tämänkin seminaarin mukaan, miksi meidänkin tulisi identifioida itseämme näihin kolonialisteihin. Olemme osa Eurooppaa ja valkoinen kansa. Meidät nähdään osana siirtomaan historiaa, halusimme tai emme, oli panelistin Leena Akataman, joka on Suomen ulkoasiainministeriön kehityspoliittinen neuvonantaja, niin oli hänen näkemys tähän aiheeseen, että miksi suomalaiset nähdään kolonialistina, miten tämä kolonialistin rooli kuuluu suomalaiselle. Eli tässähän ei sitten ole kyse niinkään näistä tämmöisestä teknisestä taloudellisesta yhteydestä, vaan suomalaiset valkoisena kansana ovat osa tätä kolonialisoimisprosessia. Toinen raportti, mikä yhdistyksellä on ollut, on Kenen historia? Ja tähän järjestettiin kanssa tällaisia keskustelutilaisuuksia. Tämä siis itse raportti on, en nyt muista sivumäärää, varsin lyhyt, jos sen haluaa lukea. Tavallaan ei edes niin hirveän sisällöllisesti erityisen mielenkiintoinen, eli siinä on vaan lähetetty tietty kysymyslappu Suomen kaikille historialaitoksille, ja he ovat vastanneet siihen. Mutta sitten tämä kysely sidotaan tällaiseen esipuheessa tämmöiseen johdatukseen, ja sitten siitä tehdään raportissa johtopäätökset, ja näistä sitten uutisoitiin noin vuosi sitten, kun tämä raportti julkistettiin, ja tämä oli tämmöisessä etenkin historian tutkijoiden kentässä tällainen huomioitava asia, niin sen takia minua kiinnostaa etenkin tämä näkemys, minkä historiat ilman rajoja tuo tähän, ei ainoastaan ne itse laitosten vastaukset niihin kysymyksiin. Eli tosiaan raportin tarkoitus oli selvittää, miten suhtaudutaan opetuksessa kolonialismiin, miten Suomen osuus siinä nähdään. Kolonialismin käsittely siis jatkuu. Lisäksi tässä oli tarkoitus käsitellä sitä, että mikä on vähemmistöille annettu rooli historianopetuksessamme. Eli tässä tämä julkaisu sitten myös tuo enemmän ihan kuin eksplisiittisemmin esiin sitä, että miksi suomalaiset on tärkeää liittää siihen
kolonialistin rooliin. Raportin esipuhe alkaa kysymyksellä, voisiko kattavampi kuva menneisyydestä vahvistaa monikulttuurista yhteiskuntaa? Ja sitten kun ollaan käyty vastauksia läpi, niin siellä raportti tekee tietyt johtopäätökset, joihin voisi melkein veikata, että niihin olisi päädytty näihin johtopäätöksiin. Huolimatta siitä, mitä ne historialaitokset olisi vastanneet, mutta kuitenkin näiden sekalaisten vastausten jälkeen niin tehdään johtopäätöksiä. Yksi on, että opetuksen tulee pystyä käsittelemään myös Suomen suhdetta kolonialismiin ja kolonisaatioon. Selvä. Kyselystä tosiaan selvisi, että suomalaisessa historialaitoksessa järjestetään kolonialismia koskevia kursseja. Suomalaisessa historialaitoksessa järjestetään kursseja, jotka linkittävät Suomen historian osana globaali historian, mutta käsiteltävän ajankohta, niin yhdessäkään suomalaisessa historialaitoksessa ei ollut järjestetty kursseja, jonka aiheena olisi ollut nimenomaan vain Suomen rooli kolonialismissa. Eli tätä pitää nyt vahvistaa. Se oli yksi johtopäätös. Sitten raportin toinen johtopäätös oli, että historian opetuksessa tulee rakentaa dialogia eri historiakertomusten välillä. Erilaisten historiakertomusten yhteensovittaminen edistää yhteiskunnallista vuorovaikutusta ja suvaitsevaisuutta. Ja sitten yksi johtopäätös, niitä oli vielä lisääkin, että voitte lukea sen koko raportin sitten, jos haluatte kuulla nämä kaikki, mutta yhdistys myös totesi sitten johtopäätöksen, että tarvitaan uusia oppimateriaaleja, jotka tarjoavat samaistumiskohteita muillekin kuin kantasuomalaisille. Ja tämän raportin julkistamisen yhteydessä, niin raportin toimittaja, ulkopoliittisen instituutin vanhempi tutkija, kertoi, että suomalaisen historian näkökulma on edelleen aika yksinkertaistava ja kantasuomalainen. Ja että Suomessa perinteisesti opetettu kansallissuomalainen historiallinen identiteetti sulkee suuren osan opiskelijoista ulkopuolelle. Itse asiassa ei mun kokemusten mukaan ihan hirveän suurta osaa, että suomalaisten yliopistojen opiskelijat on kyllä aika kantasuomalaisia nähdäkseni, mutta sulkee kuitenkin ihmisiä ulkopuolelle tämä identiteetti ja tämä tarina, mitä täällä kerrotaan. Ehkä se olisi tämmöinen suorempi johtopäätös, minkä tästä lausumasta olisi vetää. Yksipuolinen esitys historiasta. Edelleen raportin toimittajan toteamus, niin yksipuolinen esitys historiasta sulkee vähemmistöjä yhteiskunnallisen keskustelun ulkopuolelle. Ei tunnu mielekkäältä ottaa osaa keskusteluun, jos koulusta ja kuva, ettei ole osa Suomen historiaa. Eli kun suomalaisten vaiheista kerrotaan kouluissa, niin joillekin ei-kantasuomalaisen henkilölle saattaa syntyä siitä kuvaa, että he eivät ole osa tätä kokonaisuutta. Ja tämä on semmoinen asia, jota ihan historiallisesti ilman rajoja -yhdistys suosittelee, että kaikki historian opettajat ottaa sitten huomioon, että mistä, eli tässä on joku pedagoginen syy, miksi tällainen kokemus syntyy. Ajattelitko itse ottaa tämän näkökulman huomioon valmistumisen jälkeen? Kai se on pakko ottaa, kun puolettomat asiantuntijat on suositellut tätä. Kenen historiatyöryhmän johtaja oli Åbo Akademin professori Holger Weiss, ja hän sitten totesi tässä Helsingin Sanomien haastattelija tuli tosiaan paikalle, ja siitä tehtiin juttu tästä raportin ilmestys- ja julkistustilaisuudesta, että Suomessa tulee olemaan yhä enemmän nuoria,
jotka eivät syntyperältään ole suomen tai ruotsin kielisiä. Haaste on se, ettei kertomus, mitä he historian opetuksessa saavat, ole heidän kertomuksensa. Eli tämä ehkä nyt avaa sitten myös. Tässä mun mielestä he tuovat niin kuin aika selkeästi näiden, mitä enemmän näitä julkaisuja tulee ja mitä enemmän lausunta annetaan, niin tulee aika selkeästi esille se, että miksi Suomi pitää liittää näihin kolonialisteihin ja miten poliittisia päämääriä tämä palvelee, mikä on se historian käyttö, mitä nämä aktivistit harjoittavat. Mutta ei vielä lopeteta tähän aiheeseen. Siinä on muuten hauska twiitti, joka on, kun sieltä livet viitattiin sitä tapahtumaa, niin siellä satunnainen osallistuja koki ahdistusta siitä, kun he olivat vanhassa ylioppilastalossa, eli tämmöisen Suomen historian merkittävällä näyttämäpaikalla, missä suomalainen nationalismi ja ylioppilaskulttuuri ovat vaikuttaneet, niin siellä tosiaan tuntuu, että vanhoja miehiä oli vaan seinällä ja nyt pitäisi puhua meidän kolonialistisesta historiasta. Joku voisi tietenkin kysyä, että miten 1800-luvun suomalaiset professorit liittyy niihin kolonialisteihin. Jollain silmämääräisellä keinolla on identifioitu kolonialisteiksi, jota pitäisi ehkä twiittajalta itseltään kysyä, mutta sanotaan näin, että joka on tämän historiapoliittisen projektin tarkoitusperien ytimessä. Näissä historiallisesti ilman rajoja -yhdistyksen julkaisussa puheenjohtaja Tuomioja haikailee Suomeen saksalaistyylistä Vergangenheitsbewältigungia, eli menneisyyden kriittistä työstämistä. Saksahan on tässä esimerkki koko muulle maailmalle. He ovat tehneet poikkeuksellisen selvästi tiliä omaan menneisyyteensä. Ja Saksassa historiapoliittinen tilanne on toisenlainen kuin Suomessa. Se on selvä tosiasia. Tuomioja on tässä aivan oikeassa. Suomessa toinen maailmansota on aihe, johon liittyy ylpeyttä, kansallistunnetta, moraalista oikeutta. Ja populaarihistoria pitää sitä tässä asemassa. Tiedätte varmasti iltapäivälehtien talvisotan numerot ja Tuntemattoman sotilan esitykset ja kaikki tällaiset ihan valtiolliset juhlatkin lähtevät tästä näkökulmasta. Saksassahan tilanne ei tietenkään ole tänne. Saksassa maan lähihistoriaan on aivan toisella tavalla liitetty häpeän kulttuuri. Häpeän ja syyllisyyden teemat. Niitä tässäkin kolonialismin teema edustaa myös. Niin sitä samaa on Saksassa sitten toinen maailmansota ja etenkin toisen maailmansodan suurin rikos eli holokausti sitten edustaa. Suomella ja Saksalla oli tietenkin erilainen rooli toisessa maailmansodassa, eli Suomeahan ei miehitetty, ja suomettuneisuudesta huolimatta Suomessa ei tapahtunut samanlaista denatsifikaatioprosessia, eli systemaattista prosessia, jossa maan eliitti puhdistettiin ja yhteiskunnalle syötettiin uusi historianarratiivi. Suomessa siis tietenkin tämä kävi jossain määrin, että meillä oli liittoutuneiden valvontakomissio, meillä lakkautettiin fasistiset järjestöt. Fasististen järjestöjen aktiivit tosin jatkoivat vielä 50-luvun kaikissa yhteiskunnan keskeisissä rooleissa. Ja tämä Tuomioja peräämä Vergangenheitsbewältigung
Bewältigung ei rajoitu pelkästään toisen maailmansodan tilintekoon, vaikka tietenkin Saksassa se on semmoinen keskeinen historian kipukohta. Ja Saksassa sitä on selitetty monin tavoin, ja sitten siihen on etsitty paljon laajempia kuin vain toisen maailmansotaan liittyviä selityksiä. Ei nyt mene niihin tarkemmin, mutta Saksassa esimerkiksi tämmöinen Sonderweg, tämmöinen erillistieteoria, siis Suomessa puhutaan erillistieteoriasta, toisen maailmansodan yhteydessä, mikä tarkoittaa, että me kävimme erillistä sotaa, mutta Saksassa on tällainen Saksan historian yleisesti liittyvä teoria, että saksalaiset oli jollain lailla erilainen kansa kuin vaikka ranskalaiset ja britit, jotka sitten pystyivät tähän nostamaan tämmöisen folkis-ajattelun ja sitten pystyivät tällaiseen 1900-luvulla syntyneeseen fanatismiin, että he olivat jotenkin täysin poikkeuksellinen historiallinen reitti, mitä tämä Britteen ja Ranskan normaali kehitys ei sitten edustanut. Eli Saksassa on Saksan ikään kuin tämmöinen koko historiallinen kehitys on myös jollain lailla patologisoitu. Suomessakin on ollut ahkeraa yritystä saada kansamme syyllistettyä holokaustiteollisuuden suurten rattaiden avulla. Ja 2000-luvullahan Suomessa on ollut aiheena juutalaisluovutukset. Sitä on tutkittu pitkään ja tosiaan nytten vallitseva näkemys on, että Suomesta on ilmeisesti luovutettu mahdollisesti 8 juutalaista. Eli Suomi oli tekemässä holokausta. Ja Suomen liittolaisisto Saksan kanssa on tuotu esiin uudesta näkökulmasta. Ja Itä-Karjalan leirien tarkoitusta ja tavoitteita on yhä useammin tarkasteltu etnisen puhdistuksen ja tarkoituksellisen kansanmurhaamisen näkökulmasta, ei siis esimerkiksi siitä näkökulmasta, että ne oli sodan ajan vaatimia internointileirejä, jossa oli sodan ajan vallitsevat nälänhätätilanteet, joka olisi tämmöinen ikään kuin suomalainen puolustus tähän, eli on yhä enemmän nähty sitä siinä tällaista kansanmurhaamista taustalla. Suomessahan on sitten 1990-luvulta lähtien toiminut, itse asiassa katsotaanpas, kuinka moni tunnistaa kuvan? Ei kukaan. Kuinka moni on nähnyt kuvan? Yksi on nähnyt. Kuinka moni on nähnyt tämän kuvan? Puolet, vähän yli puolet käsistä tätä nostaa. Siinä on suomalaisten internointileirejä Itä-Karjalasta. Sama leiri. Suomalaisten ottama kuva. Neuvostoliiton ottama kuva. Aika jännä juttu muuten, että neuvostopropaganda, siis tämäkin on suomalaisten propagandaa, mutta tuo on neuvostopropagandaa. Neuvostopropaganda on tutumpaa suomalaisille, nykysuomalaisille, kuin suomalaispropaganda. Eli tämä kertoo siitä, miten tätä Itä-Karjala ja Suomen toisen maailmansodan historiaa on myös Suomessa, mistä näkökulmasta sitä on tarkasteltu. Siis kumpikaan kuvahan ei sinällään kerro mitään. Tässä on vain ihmisiä. Okei, hymyilevät. Ehkä heillä on kaikki hyvin. Tosin eihän se sinällään sitä kerro, etteikö tuolla olisi vaikka kuollut ihmisiä. Siinä on lapsia, jotka ovat piikkilangan takana. Oli, jotka sitten koko ajan niin kuin kädet kiinni siinä piikkilangassa. Ehkä eivät. Suomessa on 1990-luvulta lähtien toiminut holokaustin muistojärjestö Yad Vashemin osasto. Ja osaston nykyinen nimi on Holokaustien uhrien muisto ry. Eli se on osa tätä maailmanlaajuista Yad Vashemia, mutta sillä on tosiaan nykyään silloin tämä suomenkielinen nimi, erillisnimi. Ja yhdistyksen nykyinen puheenjohtaja on toi Kimmo Sasi, kokoomuslainen entinen kansanedustaja. Eräs aktiivinen puheenjohtaja yhdistyksellä
entinen puheenjohtaja vielä tuossa pari vuotta sitten oli, niin oli historiantutkija Oula Silvennoinen. Ja hän on omissa tutkimuksissaan tuonut esille Suomen osuutta holokaustissa ja yhteistyötä Saksan kanssa. Eli Silvennoinen on sekä tutkinut että aktivistina osallistunut tämän aiheen piiriin liittyvää historiapolitiikkaa. Julkinen keskustelu on kiertynyt siihen, että oliko Suomella osuutta näissä, eli oliko Suomella aktiivinen rooli siinä toisessa maailmansodassa, oliko suomalaisilla joku osuus holokaustissa. Ja jos oli, niin kuinka suuri oli suomalaisten rooli? Tämä on itse asiassa se varsinainen keskustelun aihe ollut nyt. On koko 2000-luvun käyty tätä keskustelua. Et ei välttämättä niinkään siitä moraalisesta perustasta. Esimerkiksi suomalaisten Waffen SS-sotilaiden, eli siis suomalaisten vapaaehtoisten Saksan SS-joukoissa ympärillä käyty keskustelu perustuu siihen, että tappoivatko he juutalaisia ja osallistuivatko siis sitten holokaustiin. Ja tästä ei ole suoria todisteita. Oula Silvennoisen näkemys on se, että siitä ei ole suoria todisteita, mutta epäsuorasti voidaan olettaa, että näin on, ja he toimivat sellaisissa tehtävissä, missä voidaan olettaa, että he ovat joutuneet kohtaamaan juutalaisia ja juutalaissiviilejä, ja sitten reagoimaan, kuten SS-joukkojen kuuluu reagoida tähän. Ja on epäsuoria viitteitä, että suomalaiset olisivat siis olleet mahdollisesti osallistumassa tähän holokaustiin. Sitten on tämmöisiä vanhan linjan historian harrastajia ja historian tutkimusaktiiveja, ja sitten muun muassa tämä SS-veljesapu ry, joka siis on perinneyhdistys, joka vaalii näiden SS-vapaaehtoisten muistoa, niin he ovat myös osallistuneet tähän julkiseen keskusteluun. Ja suomalaisista niin tämä Kari Kallonen on tällainen kokoomusaktiivi ja historiadebatoija. Menee ehkä enemmän harrasta. Hän on kirjoittanut myös paljon tästä aiheesta. Niin keskustelu siis nimenomaan käydään siitä, että tapettiinko niitä juutalaisia sitten vai ei. Ja tähän ei ole yksiselitteistä vastausta. Ja tämmöinen perinteinen rankelainen näkemys tietenkin oli se, että jos ei ole vastausta, ei ole todisteita, niin sitten sitä ei voida ajatella, että se ei tapahtunut, koska ei ole näytetty toteen. Ja sitten tämmöinen silvennoislainen näkemys siihen on, että siihen on epäsuoria viitteitä, voidaan ajatella, että niin on, ja se on siis täysin ainakin mahdollisuuksien rajoissa, ja voidaan jopa ajatella, että se on todennäköistä. Eli faktoista keskustelu on yksi asia. Toinen kysymys tähän olisi liittyen tietenkin se, että mikäli Silvennoinen oikeassa, niin tahraako suomalaisten veteraanien maineen? Nämä SS-vapaaehtoisethan joka tapauksessa taistelevat, kun heidän isämaansa oli sodassa, taistelevat Suomen vihollista vastaan Suomen valtion virallisesti hyväksymin tavoin. Eli jos siellä olisikin vähän sen juutalaisia joukko tuhottu, niin muuttaisiko se sitä historian kokonaiskuvaa? Tämä on semmoinen kysymys, mitä mä en ole niin hirveästi huomannut suomalaisessa julkisessa keskustelussa. Eli se myös kertoo siitä, että jos vastaus on kyllä, eli jos suomalaiset on nyt sattunut näiden 8 luovutonta lisäksi, niin jos he olisivat tappaneet vaikka 8 juutalaista myös täällä itäisessä Keski-Euroopassa ollessaan, niin sehän tarkoittaisi, että suomalaiset olivat niitä holokaustaajia myös. Ja sitten siinä ei ole enää sinällään mitään puolusteltavaa, että silloinhan Suomelta menee tämä moraalinen oikeutus, että käytiin tätä sotaa. Niin, holokaust. Se on nykyään historiapolitiikan suuri teema. Toinen teema, minkä halusin nostaa tähän kolonialismin rinnalle, En käy yksityiskohtaisesti läpi myöskään holokaustin hyödyntämistä,
Mutta se narratiivi, joka siitä tosiaan on tarjolla, ja johon tämä holokaustin ikään kuin paino liittyy, eli kyseessä on aivan erityislaatuinen rikos ja ikuinen häpeätahra, jota ei tule verrata muihin kansanmurhiin. Ja holokaustiahan on olemassa joku tuhantoja, jotka on suurempia määrällisesti ja suhteellisesti. Mutta holokausti on silti erityisasemassa vallitsevassa historianarratiivissa, koska se on nykyisenlaisen toisen maailmansodan jälkeisen liberaalin maailmanjärjestön perusta. Niin kuin mä sanoin, niin vallitsevalla hegemonialla on aina omat narratiivinsa. Ja holokausti on semmoinen narratiivi, jolla on tämän vallitsevan hegemonian kannalta merkitystä. Suomalaisten orjakauppa, se, että suomalaisia haettiin orjiksi Krimille, niin sillä ei ole vallitsevalla hegemonialla merkitystä. Se on yksittäinen fakta, sellainen historian kuriositeetti, joka ei kuitenkaan, sillä ei ole tällaista niin sanottua periaatteellista merkitystä. Ja miten se on muodostunut liberaalin maailmanjärjestyksen perustaksi, niin tämä olisi nyt ihan oman luentonsa aihe. Ja ei mennä nyt tosiaan siitä sen kummempiin yksityiskohtiin, mutta tähän tosiaan liittyy sitten, voidaan ajatella ainakin tämmöistä kolme teemaa, jotka osittain yhteen kietoutuvat. Ensiksi on tämmöinen neuvostonäkökulma, eli neuvostopropagandassa tuomittiin fasistit, ja tosiaan otettiin näitä kuvia, kun tultiin näille keskitysleireille, ja sitten sen jälkeen vapautettiin ne keskitysleirit, ja joskus kävi niin valitettavasti, että ekaksi vapautettiin keskitysleirit, ja sitten huomattiin, että propagandakuvat unohtui, joten sitten rakennettiin jotkut paikat ja otettiin ne kuvat. Mutta se oli tärkeää, että kuvataan kuitenkin sitä totuutta, joka siellä oli jossain vaiheessa. Neuvostopropaganda oli yksi lähde tälle. Sitten tietenkin länsien sekä niin kuin valtiollinen propaganda, mutta Neuvostoliitto enemmän tietenkin esimerkiksi Hollywood on luonut tämmöisiä mielikuvia. Ja Hollywoodhan on luonut jo ihan tämmöisiä niin kuin amerikkalaiskeskeisiä mielikuvia, mikä vahvistaa Normandian maihin nousun merkitystä. Mutta sitten tietenkin nimenomaan tämän holokaustin merkitys ja 6 miljoonan juutalaisen merkitys, niin semähän on tietenkin Hollywoodin omien toimijoiden, omien tämmöisten etnisten preferenssien luoma narratiivi, eli siis liittyy Hollywoodin ja Yhdysvaltojen poliittisen kulttuurin niin juutalaisten dominoivaan asemaan niissä. Holokaustin uhrien muisto ry vaati Silvennoisen puheenjohtajakaudella, että kun Suomessa vietetään vainojen uhrien päivää, että sen nimi tulisi muuttaa holokaustin uhrien muistopäiväksi. Ja silloin vastaus oli, että holokaustin korostaminen hämärtäisi muiden kansaryhmien kuin holokaustin uhrien kärsimystä. Jos kaikkien vainojen uhrien sijasta muisteltaisikin holokaustin uhreja, niin silloin ikään kuin laitettaisiin holokausti etusijalle ja hämärättäisiin. Silvennoinen vastusti julkisesti tätä näkemystä, koska holokaustilla on aivan erityinen merkitys. Sen takia se holokausti pitää olla siellä nimessä ja keskeisenä teemana. Holokausti, jonka erityisasemassa on 6 miljoonaa juutalaista, holokausti on aivan erityinen ja ainutlaatuinen uhri. Ja sen kärsimyksen kyseenalaistaminen vähättely on suuressa osa Eurooppaa lailla kielletty. Ja varmaan tiedätte tätä lainsäädäntöä, mikä tosiaan liittyy holokaustin kiistämiseen. Hyvin suuressa osassa Eurooppaa on kielletty sanoa, että holokausti ei tapahtunut. Se on holokaustin suoraa kiistämistä. Myös, että holokaustin vääristely on yleisesti kielletty. Holokaustissa kuoli ehkä juutalaisia, heitä tapettiin, mutta heitä kuoli mahdollisesti vain 4 miljoonaa tai 3 miljoonaa tai jopa alle 1 miljoona. Se on holokaustin vähättelyä ja vääristelyä, ja siis myös rikollista hyvin suuressa osassa Eurooppaa. Ja
nämähän on sitten vielä faktat, ikään kuin voidaan ajatella, että nämä on faktatietoja, eli tapahtuiko tapahtumaa kyllä tai ei, kuinka moni siinä kuoli. Eli nämä on niin kuin, tavallaan kuitenkin faktatietoja, mutta näiden lisäksi vielä holokaustin vähättely on rikollista. Eli esimerkiksi Ranskassa niin Jean-Marie Le Pen sanoi, että holokausti tapahtui, kuoli ihmisiä, mutta se on vaan kärpäsen kakka historiassa, että on tapahtunut niin paljon muutakin, että se ei ole niin kuin kaiken historian kuvan, ei pitäisi aina pyöri se holokaustin ympärillä. Hänet tuomittiin holokaustin vähättelystä, koska hän ei antanut sitä holokaustista erityisasemaa. Eli holokaustin historiapoliittinen merkitys liittyy siis siihen samaan aihepiiriin kuin aiemmin käsitellyt kolonialismin ja vähemmistöaseman korostaminen. Eli miksi tällaista aktivismia sitten on? Mikä on näiden niin kuin poliittinen ulottuvuus? Nämä on Etelä-Afrikasta. Cecil Rhodesin patsas, jossa oli mielenosoituksia, patsas lopulta poistettiin. Etelä-Afrikassa on ollut paljon tällaista historiapoliittista väittelyä. Nyt hiljattain tässä lähikuukausina apartheid-ajan lipun käyttämisestä tuli laitonta. Ja tämä on myös tämmöinen, mikä on anglosaksissa maissa on selvästi. Esimerkiksi tämä sama Rhodes, niin hänellä on patsaita Britanniassa. Oxfordin yliopiston opiskelijat on järjestänyt mielenilmauksia ja vaatineet, että pitäisi poistaa tällaiset kolonialismin hahmot. Britanniahan on vanha imperiumi, niin sieltä kun poistetaan suurvalta tämmöisessä siirtomaavallan tehtävissä toimineet valkoiset miehet, niin siinä aletaan, niin kuin, se koskettaa aika suurta osaa Britannian lähihistoriasta sitä aikaa, jolloin nämä patsat on tehty ja tänne kuvaa. Ja ylipäätään tämmöinen ajatus, että ympäristö ihan alkaen monumenteista, monumentti on hyvin konkreettinen asia. Hyvät asiakkaat, kirjasto suljetaan 10 minuutin kuluttua. No niin, aikamerkki. Niin pitäisi muistuttaa, antaa voimaannuttavia malleja tälle muillekin kuin näille valkoisille miehille, joita niin usein ovat keskeisasemassa näissä historian kuvauksissa, patsaissa, kaikessa tämmöisessä näkyvässä ja hallitsevassa historiallisessa narratiivissa. Eli koko tämän aktivismin, historiapoliittisen aktivismin tavoite, luon tosiaan nopeasti yhteenvedon, aika kulukin nopeammin kuin oletin, keskiössä kyse on tarpeesta luoda intellektuaalinen perusta ja teoreettinen pohja monikulttuuriselle, monietniselle ja monirotuiselle Euroopalle ja Suomelle. Eli näiden takana on antinationalistinen projekti leimata suomalainen Suomi eurooppalaisessa Euroopassa häpeälliseksi, likaiseksi ja epämoraaliseksi. Historian kirjoituksella voidaan luoda mielikuva maasta, johon suomalaiselle itsellään ei ole erityistä oikeutta, koska se kuuluu yhtä hyvin monelle vähemmistöllekin. Suomen liittäminen Saksan tekoihin toisessa maailmansodassa kytkee Suomen osaksi Hollywoodista ja Israelista voimalla johdettuun ylikansalliseen holokaustiteollisuuteen, minkä myötä suomalaiset ovat kansana syyllisiä rikoksista suurimpaan, jota ei voi kyseenalaistaa. Ja tämän jatkeena, kuten historiallisesti ilman rajoja -järjestön paneelissa todettiin, olemme osa Eurooppaa ja valkoinen kansa. Ja täten syyllisiä valkoisen ylivaltaan, mustien orjuuttamiseen ja siirtomaiden riistämiseen. Nyt tässä on käsitelty väärinkäyttöä. Toinen mielenkiintoinen teema, josta mä niin kuin heittäisin mielelläni myös pallon kuulijoille, että mikä olisi sitä historian hyvää käyttöä. Että heidän näkemyksensä tietenkin on, että tämmöinen perinteinen isämaallinen historian kuva
Ja semmoiset näkemykset, mitä meillä on sitä väärinkäyttöä, ja heillä on sitä niin kuin hyvää käyttöä, jolla he tekevät hyvää. Mikä olisi sitä hyvää käyttöä? Ja miten sitä voitaisiin, miten sitä voitaisiin sitten tuoda esiin suomalaisessa historian kirjoituksessa, historian kuvassa? Eli yksi, minkä haluaisin vielä nostaa esille, eli tässä tosiaan mainitsin, että iltapäivälehdet ja kaikki tämmöiset valtiolliset juhlat, niin ne on Suomessa yhä semmoisia varsin isänmaallisia. Ne on semmoisia suomalaisnormatiivisia. Ja Suomessa on tutkijoita, esimerkiksi tämmöisiä kuin Jussi Niinistö, jotka on saaneet yksityisiä apurahoja kaiken maailman vapaussodan muistosäätiöltä. Ja näille on kysyntää, koska Suomessa kaikki tämmöisiä kirjoja myydään Suomessa isänpäivänä, missä kertoo, kuinka suomalaiset oli sankareita. Ja tämä on kuullut suomalaisille, jonka puolesta suomalaiset taisteli. Se on yhä se, mitä suomalaiset monesti haluavat kuulla. Ja sitä varten tarvitaan suuri järjestäytynyt projekti, että se voidaan nujertaa. Koska kun se on nujertunut, nujertuu kansalta moraalinen selkäranka. Mutta hei, otetaan tosiaan keskustelua. Siellä oli puheenvuoropyyntöjä, niin...